No niin, hei ja tervetuloa uuteen lähetykseen tässä kyllä Meissä ry kanavalla. Mun nimi on Nara-Ari, Nara tai Prem, mikä vaan on helpointa itse kullekin sanoa. Joo, mietin, että viime lähetyksestä on kuukausi suunnilleen, niin pitäisi tehdä uusi, vaikka olisi kuinka lyhyt. Ja ensin alkuun niin tämä pieni mantra tähän, mikä on tullut tavaksi. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Om Namo, Om Namo, Om Namo Amitabhaya. Om Namo, Om Namo, Om Namo Amitabhaya. Om Namo Amitabhaya Buddhaya Dhammaya Sanghaya. Ja tämä buddhalainen mantra on mulle tullut tosi tärkeäksi osaksi omaa elämää. Muistuttaa mua, kun oli 24-vuotias ja tapasin tämän ensimmäisen opettajani, semmoinen kuin Isaac Helman, pitääkin laittaa siitä tähän. En tiedä, jos on kertonut joskus ennenkin, mutta tosiaan olin silloin 24-vuotias, matkustelin Intiassa, halusin oppia meditaatiota ja joogaa. Olin Aurovillessä siellä Itä-Intiassa ja löysin tämmöisen työpajan tai-hierontaa, johon sisältyi jooga ja meditaatio. Ja osallistuin siihen työpajaan ja sitten joka aamu Isaac veti tämmöistä meditaatiota, vipassanaa. Ja sen jälkeen sitten mä lähdin sinne retreatille ensimmäiselle. Sitten se taas muutti mun elämää täysin, niin kuin on varmaan ennenkin kertonut tämän tarina. Joo, niin tämä buddhalainen meditaatio on taas tullut tosi tärkeäksi viime kerralla. Kerroin, että mä kävin siellä sen buddhalaisessa keskuksessa Karjalla. Ja on siitä lähtien sitten meditoinut joka aamu ja ilta 20 minuuttia. Aikomuksena on jatkaa sitä, että se on tuonut niin paljon kaikenlaista hyödyllistä elämää. Muistuttaa mua siitä, että miten mä sain yhteyden taas takaisin siihen, kun mulla oli se 11 vuoden harjoitus Vivassanaa. Ja sitten kun se jäi, niin tuli semmoinen vähän tyhjyys elämää, minkä nyt tää. No, tietynlainen aika se oli, mikä oli hyvin tarpeellinen, että piti löytää jotain muuta elämässä kuin tämä harjoitus. Kaikella on oikea aika ja paikka. Sen takia niin mä ihan mielelläni ihan kaikki näitä asioita ja tiedän, että jokaista koskettaa kaikki silloin, kun on oikea aika. Joo. Mä kävin Vesanolla viime viikolla, niin suunnilleen viikko sitten. Isäni oli sieltä kotoisin ja silloin kun hän kuoli, mä olin 14, niin silloin katkesi yhteydet sinne Vesanolle. Mutta sitten mä sattumalta löysin Facebookissa, mä laitoin yhdelle foorumille ilmoituksen, että mä haluaisin tietää jotain isäni suvusta. Yksi serkku otti yhteyttä ja onnistuttiin järjestää käynti siellä. Isäni 2 veljeä vielä elää vanhusten kodissa. Toinen on 88, toinen 90. Mutta oli ihan hienoa saada yhteys siihen isäni puoleen suvusta ja löytää myös nämä mun savolaisjuuret. Vesanto on hyvin pieni kylä. 2000 ihmistä asuu tällä hetkellä. Pohjois-Vesantoa
Kuopiosta vähän, no pari tunti suunnilleen Kuopiosta ajaa sinne. Niin hienoa vientää Savoa. Niin en mä oikein itse Savon murretta osaa vientää. Mutta se on mielenkiintoista, kun savolaisilla on kaikennäköisiä ideoita on, että mitä sitä onkaan. Kun savolainen puhuu, niin vastuu on kuulijalla. Tää on yksi juttu. Mä kysyin serkulta, että mistäkään tää tulee, sanoin, että no voi olla, että kun Savon murre on joskus vähän semmonen tulkinnanvarainen juttu, niin, mutta savolaiset on kuulemma ahkeria työntekijöitä, jotenkin heistä tykätään työläisenä. Joo, mutta siitä hienoa saada tämä yhteys. Nyt tuntuu vahvemmalta tämä isälinja myös minussa. Äitini tosiaan syntyi Hyvinkäällä, olen ehkä siitäkin maininnut. Ja hän on 92-vuotias nyt, onneksi hän jatkaa asumista kotona. Niin ei tarvitse meidän muuttaa sinne Lahteen tai miettiä, mitä sen kämpän kanssa tehdä. Niin toivon, että äitini elää vielä 100-vuotiaaksi, jos elää, niin se hienoa, ei tarvitse miettiä, mitä sen asunnon kanssa tekee. Niin, eli se oli se juttu. Mä vaan laitan tähän hiukan tähän listaan jotain. Mulla on tämmöinen lista, mihin mä aina kirjoitan, että muistan sitten liittää niitä linkkejä tähän alle. Joo, semmoinen kuin Wise Speech-työpaja on nyt 5 viikkoa osallistunut. Semmoinen kuin Oren J. Soher on Israelista alun perin hänen taustansa. Hän vissiin kyllä syntyi Amerikassa. Mutta joo, siis tosi hieno kaveri. Kirjoitti tämmöisen kirjan, ehkä on maininnut siitä ennenkin. Say What You Mean. Hän oli meditaatio-opettaja pitkän aikaa, vuosikymmeniä ennen kuin hän löysi kommunikaatiotekniikan. Ja huomasi, että hän on tosi tärkeää ihmisille, jotka meditoi paljon, niin myöskin ymmärtää kommunikaatiossa. Ja se on siis tosi hieno, miten hän yhdistää ne. Mä itse huomasin, että tämä kommunikaatiotekniikka on hyvä oppia, mutta siinä on se ehkä vaara. Siinä on voi helposti tulla siitä meditaatiotekniikasta tulee vaan semmoinen intellektuaali, semmoinen tietty kuvio, mitä sä toistat, mutta sitten ei ole yhteyttä niihin omiin tunteisiin ja tarpeisiin, eikä siihen omaan sisäiseen juttuun niin vahva. Sitten se menee ehkä vähän liikaa mieleen. Sitten se yhteys ei muodostu ihmisten välillä. Niin siinä tämä meditaatio tulee, se hienosti tasapainottaa sitä. Meditaatio ja kommunikaatio, niin kun on tasapainossa, niin luo hienon kokonaisuuden. Koska meditaatiossahan se on just tämä yhteys sisäiseen tunteisiin ja kaikkiin sisäisiin prosesseihin muodostuu meditaation kautta. Sehän on tosi tärkeä osa kommunikaatiota. Niin mulla on tämmönen visio, kun Suomessa ei tämmöistä viisas puhe, niin sitä ei vielä ole täällä tietoisuudessa. Mä ajattelin, että olisi hienoa tuoda tämä yleiseen tietoisuuteen jotain kautta. Mietin, että yksi kanava on tämä meidän yhdistys. Ja niin, nyt sitä kautta kehittelee jotain työpajaa erityisesti koulussa nuorille, kun meinataan mennä kaverin kanssa
muuttaa Mety-yhdistyksen sääntöjä hiukan, saada sinne jotain sellaista kirjoitettu ihan sääntöihin, että me tarkoitus on tehdä nuorille toimintaa, palveluita. Ja sitten voidaan hankkia rahoitusta säätiöltä siihen, koska mulla on mielessä, että mä halusin kehittää toimintaa, saada rahoitusta säätiölle, niin sitten mun ei tarvitsisi miettiä sitä, että jos mä menen johonkin vaikka tekemään luentoa tai jotain työpajaa, niin välttämättä pitäisi siitä jotain korvausta vaatii tiettyä summaa siitä taholta, johon vaikka meni johonkin kouluun. Tai siis just tämä, että kun säätiö rahoittaisi kuitenkin toimintaa, se olisi osa sitä projektia, niin se olisi vähän niin kuin hyvän tekeväisyyttä säätiön nimessä. Koska mulle on aika tärkeää, että perinteisesti buddhalaisessa opetuksessa on tämä juttu, että meditaatiosta niin ei ole mitään tiettyä hintaa määritelty, että se lahjoitusten perusteella menee. Niin mulla buddhalaisuus on kuitenkin niin lähellä omaa elämän katsomusta, että haluaisin mielellään tehdä tällaista niin kuin lahjoitusten perusteella toimintaa. Joo, se on vähän niin kuin erilainen maailmankuva. Tosiaan viimeksi puhuinkin siitä, että yhteiskunnassa on tämä lokerointi. Ja meidän yhteiskunta on valitettavan materialistinen, että vaikka ihmiset yleensä on tapakristittyjä, ainakin meillä Suomessa, kuuluu nimellisesti kirkkoon, mutta ei oikein uskonto heille mitään muuta paljon tarkoita. Mutta sitten tämä materialismi, on varmasti puhunut siitä monta kertaa ennenkin, niin se on yksi juttu. Siis se on meidän yhteiskunnan uskonto, on materialismi. Ja sitten kun on henkilö, niin kuin minä, koska mä en ole halunnut materialismin uskontoon kuulua, siis raha on väline, mitä jokainen tarvii, mutta raha itsessään ei ole mikään arvo. Ja taas materiaalisesti uskonto, niin sehän on just siitä, että raha on kaikki kaikessa. Ja mitä enemmän sulla on rahaa pankkitilillä, niin siitä parempi. Siis se on tämä materialistisen uskonnon yksi järjetön dogma, mitä mä en ole koskaan ymmärtänyt. Ja sitten kun mä en materialismin uskontoon kuulu, niin mä olen vähän syrjitty sen takia. Mutta joo, nämä on näitä juttuja, mitä mä varmasti puhun joka jaksossa tai useimmissa, koska kaikki liittyy kaikkeen. Mä näen niin tämä hyvinvointi yhteiskunnassa, niin myöskin meidän kulttuuri, just Suomehan kutsutaan hyvinvointiyhteiskunnaksi, mutta katsoo mitä päättäjät tekee, niin hyvinvointia tukevassa toiminnasta leikataan. No joo, mutta tosiaan niin en halua liikaa käyttää energiaa tähän kritisointiin. Jos puhuttiin aamulla vaimon kanssa, että ehkä mun pitäisi kirjoittaa kirja nimeltä Jos olisin diktaattori, 3 pistettä sen perään. Jos olisin diktaattori, ... Ehkä se voisi olla hyvä. Niin siinä kirjassa voisin kritisoida kaikki näitä asioita ja ehdottaa humoristisesti, miten parantaa niitä juttuja. Joo, niin eli haluan keskittyä siihen, että mitä voidaan tehdä, niin mitä minä voin tehdä, niin on alkaa pitää luentoja esimerkiksi meditaatiosta ja kommunikaatiosta yhdistää ne samassa luennossa. Ja
tosiaan kehitellä tätä toimintaa nuorille ja koulussa kehitetään tietoisuus, meditaatio, kommunikaatio, työpaja ja alkaa puhua näistä asioista laajemminkin. Joo, jos kiinnostaa lisää tietää, no mä laitan linkkiä tähän alle taas näistä vaikka tässä Voice Speech työpajasta. Ja, niin, olisi hienoa tosiaan aktivoitua myöskin jossain Instagramin tai muuten sosiaalisen median puolella levittää tietoa lisää, mutta mä en itse oikein ole niin hyvä tässä sosiaalisen median jutuissa, paitsi tämä YouTube-kanava on tätä lisääkin. Saada näkyvyyttä tähän ja enemmänkin videoita. Joo, katselin vaan tuota ajastinta 16 minuuttia. Hyvä. Mä olen menossa nyt viikonloppuna tämmöiseen festivaaliin kuin Magika Karjalohjalla. Laitan linkin siihen. Mä otan nämä siis otan tämän kamerastandin ja mikrofonin mukaan sinne. Ja mietin, että ehkä jos joku kiinnostuu siellä, jos joku haluaa tulla haastatteluun, niin voitaisiin tehdä sielläkin näitä haastatteluja. Koska mä haluaisin kysyä ihmisiltä, saada lisää ideoita toisiltakin, että miten parantaa meidän elämää, miten tehdä elämä paremmaksi kaikille. Varmasti on hyvin paljon ideoita, mitä mä en itse olisi ajatellut. Ja se on just rikkaus siinä, kun pääsee puhumaan ihmisten kanssa. Jokaisella on oma tapa nähdä asioita, niin kuin on tämä kuuluisa tai tunnettu kuvio jossain, mikä siis lattialle jos piirtää numero 6, olen sitten ennenkin sanonut, niin minun puolelta se näyttää numerolta 6, mutta sitten henkilö, joka on minusta vastapäätä, niin hänellä se on taas numero 9. Niin asiat aina riippuu siitä, että kenen katsontakannalta sitä asioita havaitaan. Niin sitä mä oon käyttänyt aika paljon selittämään sitä, että no niin kuin jokaisella on oma tapansa nähdä maailmaa. Sen takia jokaisella on vähän oma uskonto. Ja muutenkin mä pyrin siihen, että opetuksissani ja tulevaisuudessa, siis tulevaisuuden opetuksissa ja luennoissa ja muutenkin pyrin aina siihen kannustan ihmisiä löytämään totuuden sisältää. No tämäkin on aika varmaan ehkä vallankumouksellinen tapa hahmottaa maailmaa. Meidän kulttuurissahan se on paljon siitä, että ihmisiä melkein ohjelmoidaan siihen, että totuus on sun ulkopuolella ja sun pitää totella ja seurata ulkopuolisia asioita. Ja se sisäinen viisaus, niin sehän leikataan pois. Niin sen takia tietysti nämä tunteet ja tarpeet, inhimilliset jutut ja kaikki muukin luonto, niin yhteiskunnassahan ne yritetään poistaa ihmisiltä se tietoisuus. Niin, tämä on mielenkiintoisia pohdintoja ja näitä on hyvä miettiä enemmänkin myöskin toisten kanssa. Niin, vielä haluaisin mainita, että mitä tämä
speech-työpaja on mulle opettanut, niin muutaman asian on huomannut sen, että esimerkiksi mulla on tapana se, että mä en ole aina kovin läsnä kuuntelemaan toisen ihmisen jakamista. Et se on yksi harjoitus, mitä mä oon nyt tehnyt. Kun toinen jakaa, niin mä tulen tietoiseksi omassa hengityksestä. Ja ryhti on hyvä olla sille, että mä pystyn olemaan selkä suorassa. Voin tuntea sen painovoiman, voin tuntea missä istuin luut. Ja niin, sekin on huomannut tää, että kun toinen jakaa, niin mä pyrin välttämään sitä, että pitäisi antaa mitään neuvoa. Paras olisi aina kysyä, että no, haluatko, että vaan kuuntelen, vai haluatko jotain neuvoa tai kommenttia. Tämä on ollut hienoa oppia kuuntelemaan. Toinen, mitä opin, on aika selkeätäkin. Ehkä itsestäänselvyys. Ehkä ei ole. Se on aika mielenkiintoinen ilmaisu. Mutta tämä juttu, että osa viisasta puhetta on hiljaisuus. Ja osa kuuntelmista niin on se, että osaa olla hiljaa ja kuunnella. Suomalaisille ehkä luontaista olla hiljaa. Mutta joo, arvostan kyllä kovasti, mitä on oppinut tästä työpajasta. Toivottavasti ne, jotka inspiroituu opettelemaan lisää, oppimaan lisää, niin löytää resursseja siihen. Joo, ei mulla muuta tällä erää. Toivottavasti saatte jotain irti tästä. Ja jos olette tulossa Festival Makipään, niin tulkaa tervehtimään sitten. Joo, katsotaan nyt milloin tulee seuraava podcasti. Mulla on jotenkin mielessä, että olisi kiva tehdä tämmöisiä haastatteluja. Että menisi sinne johonkin niin kuin, nyt tänne festivaalille menisi vaan haastattelemaan mikki kädessä päivää. Saisinko haastatella teitä hetken? Sitten antaa sen mikin sille toiselle henkilölle. Minulla olisi kiva kysyä sulta, että miten olet viihtynyt täällä. Sitten antaa taas mikin sille ja näin edespäin. Mulla on yksi haave on ehkä olla tämmönen freelance-toimittaja. Katsotaan, että jos siihen tulee jotain täyttymistä siihen haaveeseen. Mutta näillä mennään eteenpäin. Hyvää päivänjatkoa ja seuraavaan kertaan.